No niin. Olemme täällä Pitkälahden ABC:llä. Kyllä. Iltapalamiehen ja Jahvetin kanssa. Juu. Minä otin äsken tommosen megahampurilaisaterian ja nyt sitten siihen päälle vielä jälkiruokakahveet ajattelimme ottaa. Joo. Tosin sinä et ottanut nyt niitä niin, kahvia. Niin, mä en kahvia juo, kun siitä menee mahaan sekaisin. Joo. Niin tosiaan. Tällainen olisi nyt testis kuin Vadelma Valkosutlaa Wiener. No niin. Ihan silleen uutukainen meikäläisen. Olet ottanut jo pienen puraisun siitä. Joo, äskeinen otos meni hivenen pieleen, niin ajattelit tehdä uusiksi joo. Tämä. No niin. Kahvi on varmaan ihan perinteistä ABC-laatua. Ei ole mitään kitkerää, mun mielestä ihan hyvä kahvi on. Niin missä sinä kävit sen koiramarkon kanssa, kun siinä oli sitä kitkerää? Eikö se ole joku mäkkäri ollut? Joo, se oli tämä... Pitäjämäen. Eikö hetkinen, se oli Pukinmäen. Niin Pukinmäen. Se taisi olla Pukinmäen tämä McDonald's. Joo, niin se oli. No siinä oikein annat oikein 1/5, ettei ollut kovin hyvä. Se oli oikeasti aika silleen kitkerää, ei. Mutta tämä on oikeasti hyvä. No niin. Tämäkin kyllä minun mielestä toimii. 4/5 tällaisellekin. Meinasin jo kysyä, että oliko perinteinen nelonen. Kyllä se perinteinen nelonen jälleen kerran tulee. Se on tavaramerkki. Täällä on jonkun verran populaa on. Joo, tossakin kun tilattiin ruuat, niin puolen tunnin jono. Joo, tultiin tähän noin puoli neljän pintaan tultiin tänne ja vähän ennen 4 saatiin. Joo. Kyllä. Mutta joo, molemmille 4/5. Noniin. Jatkamme seuraavaksi. Jonnekin päin sunistelemme yes. Täältä tähän.